Hyvää aamupäivää kaikille täältä Kuopiosta ja tervetuloa Taideilmastonmuutos-webinaariin. Hienoa, että meillä alkaa siellä langoilla olla paljon porukkaa. Minä olen valokuvataiteilija ja Nemo Oy:n toimitusjohtaja Nanna Hänninen ja tämän webinaarin on tuottanut Kuopion taidemuseo yhteistyössä Nemo Oy:n kanssa. Ja minulla on parhaillaankin kaksi isoa museoretrospektiiviä sekä Kuopion taidemuseolla että tuolla Sellakiusmuseon Jöstassa Mäntässä. Ja Kuopion taidemuseon näyttely on itse asiassa vielä 10 päivää avoinna, eli nyt kannattaa käydä katsomassa vielä hyvää taidetta. Ja molemmat nämä näyttelyt pohtii yksilön ja yhteisön näkökulmasta maailman ymmärtämistä ja ihmisenä olemista sekä ilmastonmuutosta. Ja tämä webinaari onkin osa meidän yleisötyötä, jota koronaepidemian takia ei voi museoissa tällä hetkellä toteuttaa. Ja tämänpäiväisessä ilmastonmuutosta käsittelevässä webinaarissa halusimme ottaa huomioon nimenomaan nuoret ja nuorten näkökulma ilmastonmuutokseen. Jotenka kuopiolaisen Minna Kantin koulun oppilaat ovatkin lähettäneet meille etukäteen kysymyksiä, joihin tänään pyrimme vastaamaan. Meidän tavoitteenamme on tarjota silmiä avaavaa keskustelua ilmastonmuutoksesta ja hyödyntää taiteen potentiaalia keskusteluvälineenä. Tervetuloa kaikille tähän webinaariin. Yleisölle tässä kohtaa tiedoksi, että meillä on täällä Kuopion taidemuseon johtaja Marja Louni chattivastaavana. Eli tänne kannattaa lähettää kysymyksiä ja pyrimme niihin tietenkin mahdollisuuksien mukaan vastaamaan. No, vierainamme meillä täällä webinaarissa on Pohjois-Savon ELY-keskuksen ilmastoasiantuntija Tapio Kettunen, Itä-Suomen ilmatieteellisen tutkimuskeskuksen erikoistutkija Tero Mielonen. Hei Tero. Ja Kuopion kaupungin ympäristöjohtaja Tanja Ahonen. Hei Tanja. Tanja vastaa kunnalle kuuluvista ympäristöviranomaisen vastuista, mutta myös kaupungin ilmastopoliittisen ja resurssiviisausohjelman seurannasta ja raportoinnista itse kaupungin johdolle. Tanja heräsi ympäristöasioihin jo kouluaikana, kun hän etsi kosmetiikkaa, jota ei olisi testattu eläimillä. Kasvihuoneilmiöitä opiskeltiin jo silloin ja esimerkiksi muoveja opeteltiin lajittelemaan. Ilmastoaktivisteja ei kuitenkaan vielä silloin ollut. Tervetuloa Tanja keskustelemaan. No, Tero taas tutkii ilmakehässä leijailevien pienhiukkasten roolia ilmastonmuutoksessa käyttämällä ilmakehän malleja ja satelliittihavaintoja. Tieteellisen tutkimuksen ohella hän on muun muassa pelannut Afrikan tähden MM-finaalissa ja kirjoittanut sarjakuvia. Tero sanoo, että vaikka ilmastonmuutoksen suhteen tilanne on kriittinen, on hyvä muistaa, että tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun ihmiskunta sotkee asiansa. Mutta aina ennenkin olemme pystyneet ongelmat selättämään. Toivoa siis vielä on. Tervetuloa Tero. Ja sitten meillä on täällä mukana vielä Tapio. Ja Tapio on ulkoilmassa viihtyvä ympäristöstä kiinnostunut kuopiolainen. Hänen ympäristöään ovat olleet Linnanpellon pulkkameet, Snellmanin koulun seinät ja keskustan rännikadut puutaloineen. Lisäksi hän on tutustunut itäsuomalaisiin metsiin, Lapin tuntureihin, Lappeenrannan teekkarikulttuuriin ja polkupyörien anatomiaan. Tervetuloa Tapio. No, minä sitten tosiaan olen valokuvataiteilija ja mä olen syntynyt tuolla Lapissa, mutta viettänyt kuitenkin nuoruuteni täällä Kuopiossa. Ja sen jälkeen mä olen opiskellut ja työskennellyt Etelä-Suomessa ja useissa eri maissa ulkomailla, kuten Sveitsissä, Saksassa, Italiassa ja Yhdysvalloissa. Ja tämän taiteellisen työn ohella mä olen kehittänyt tämmöisen valokuvataiteeseen ja valokuvaamiseen perustuvan tiimivalmennus- ja fasilitointimenetelmän nimeltä Nemo Method, jonka avulla me tänään tätä ilmastonmuutosta koskevaa keskustelua käydään. Ja mä oonkin antanut keskustelijoille tänään valokuvatehtävän, joka pohjautuu nimenomaan noihin Minna Kantin koulun
oppilaiden etukäteen lähettämiin kysymyksiin. Ja nyt me käydään nuo kuvat läpi. Tero, tässä on sun valokuva. Ja nyt voitte kaikki laittaa panelistit mikit päälle, niin kuullaan teidän kommentit. Eli Tero, sä oot lähettänyt mulle tämmöisen kuvan ja kysymys kuului näin. Miten käytännön toimilla voitaisiin ilmastonmuutosta jarruttaa? Tämä on hieno kuva, mutta ennen kuin Tero, sä kerrot meille, että mitä sä tällä kuvalla haluat nyt tässä webinaarissa kertoa, niin mä pyytäisin, että Tapio, sä yrität tulkita tätä ensin. Mitäköhän Tero on halunnut sanoa? Ole hyvä, Tapio. Kiitoksia ja terve vaan kaikille yleisössä oleville. Tuo Teron kuva kyllä herätteli monta ajatusta ja ehkä se kaikkein itsestään selvin ajatus, mikä tuosta heti tuli tuosta kolmesta kirjaimista, niin ei ole kuitenkaan se, mistä lähden liikenteeseen, vaan ajattelin, että kun Tero on tutkijataustainen ihminen, niin hän ehkä oikeasti tarkensi itsekin tuonne taustalle ja ajatteli tuota tietomäärää, mikä tuolla hyllyssä on. Eli tällainen tietoisuuden kasvu varmaan tässä nyt sitten on, mikä tarvittaisiin, jotta asialle voitaisiin jotakin tehdä. Ja toisaalta se tiedon saatavuus. Tuo voi olla, että se on kirjakaupasta otettu kuva ja sieltähän sitä tietoa on saatavilla. Eli se on varmaan yksi sellainen asia, millä sitten voitaisiin asiaa edistää. No, tässä oli muutakin elementtejä, tuolla on katossa valaistusta, toivottavasti ne on ledivaloja. Alareunassa näyttää olevan lankakeri ja niistä saisi villapaitoja tehtyä, kestäviä vaatteita, eikä välttämättä niitä alevaatteita ostettua. Eli tässä kyllä monta ajatusta tuli mulle. Mutta sitten tuo itse teksti, ale ja kulutus. Siitä ajattelin, että tässä kyllä on selkeästi sellainen kulutuksen teema ja kulutuksen järkevöittäminen, joka edesauttaisi hyvin paljon myös ilmastonmuutoksen torjunnassa. Erilaiset kampanjat, kuten Black Friday ja muut, on ruokkimassa tätä turhaa kuluttamista ja ihmiset ostaa asioita, joita eivät oikeasti tarvitse. Meidän tietysti pitää ymmärtää ihmisten luonne ja tapa toimia. Miten me kukin toimimme? Meidän on vaikea vastustaa tällaisia tarjouksia, kun halvalla saadaan 5 konvehtirasiaa vitosella, niin koetapa siinä sitten kieltäytyä. Mutta tämmöisiä ajatuksia heräsi. Kiitos Topio. Toi oli aika tyhjentävä, mutta katsotaan, onko Terolla vielä jotain lisättävää. Joo, kyllä niin voisi sanoa, että Tapio nyt vei niin sanotusti jalat suusta. Mutta onneksi me olin tähän kuitenkin varautunut tekemään tämmöisen niin kuin monitaiteellisen spektaakkelin tässä kuvasta, että me nyt tässä lainaan sitten Pauli Hanhiniemen lyriikkaa sana laulusta Roskikset, joka ehkä nyt on vähän semmoinen alleviivaava, mutta ainakin viesti menee perille. Ja laulussa sanotaan näin, että hankkikaa ihmiset vielä kun saa, hankkikaa paljon ja kuluttakaa, muuten voi vanhana sit harmittaa, kun ei kaikkea tuhottukaan. Eli liittyy just tähän, mitä Tapio sanoi tämän ylikulutukseen, että se kuitenkin aiheuttaa aika paljon näitä päästöjä meille. Että just oli juttu, että keskiverto suomalaisen hiilijalanjäljestä, niin 2/3 tulee ruuasta, asumisesta ja liikenteestä. 1/3 tulee muusta kulutuksesta. Ja se, että miten tarpeellista se muu kulutus on, niin siinä kuitenkin helposti voisi sanoa, että jotain mitä voi karsia. Että tarviiko se ostaa se uusi puhelin joka vuosi? Tai tarviiko kaikkea tilata Kiinasta, vaikka ihan vaan sen takia, kun halvalla saa? Että ei ne tavallaan se, jos ajatellaan, että suomalaiset nyt ei paljon päästöjä aiheuta, mutta meidän takiahan myös ne tehtaat sillä Kiinassa pyörii ja tuottaa tavaraa ja päästöjä. Ja sitten myös jos ajatellaan sähköisiä palveluja, niin onhan nekin niin kuin hyviä, koska siinä nyt ei tule sitä tämmöistä niin kuin tavaraa ja sitä kautta päästöjä. Mutta ei ne palvelimet sielläkään pyhällä hengellä pyöri. Että vaikka nyt Steamia paljon käyttää, niin kyllähän siitäkin päästöjä tulee riippuen tietysti, miten, millaisella energialla se palvelinsali pyörii. Ja sitten jos menee näihin muihin, eli tähän ruokaan, asumisen, liikenteeseen, niin ruoassahan voi helposti vaihtaa kasvispainotteisempaan ruokavalioon, syö vähemmän lihaa, niin siinä se tipahtaa ne hiilidioksidipäästötkin. Sinällä helppo ja terveellinen vaihtoehto. Ja sitten jos liikenteeseen menee, niin sitten liikenteessähän voi vaihtaa
autot kevyisen liikenteeseen tai julkisen liikenteeseen, mikä auttaa vähentämään päästöjä. Ja sitten, no kotona välttämättä ei paljon voi valita, että millä talo lämpenee, mutta sähkönhän voi hommata myös sitten päästöttömästi. Eli on, niin kuin kaikilla on mahdollisuuksia vaikuttaa näihin päästöihin. Ja kaikkien panoksella on väliä, että kaikki olisi niin kuin syytä tehdä se, minkä kykenee. Mutta jos ei tehdä mitään suuria rakenteellisia muutoksia, niin ei sillä sinällään ole väliä, mitä yksilöt täällä tekee. Eli että jos miten halutaan ilmastonmuutosta jarruttaa tai torjua, niin siihen vaaditaan fossiilista polttoaineista niin kuin irtautuminen, että päästöjen saattaminen nollaan. Ja se hyvä uutinen siinä on, että siinä vaiheessa, kun saadaan päästöt nollaan, niin todennäköisesti lämpötilan kasvu loppuu siihen. Eli mitä nopeammin saadaan päästöt vähennettyä, niin sitä nopeammin meidän tämä lämpötila tasaantuu. Huono puoli on se, että sitten kestää vielä joitain satoja vuosia, ennen kuin se lämpötila lähtee sitä laskemaan. Mutta kuitenkin niin kuin toivoa on. Ja se, että millä se saadaan laskemaan, se, että päästään niistä fossiilista eroon. Kiitos Tero. Tämä oli hyvin ajatuksia herättävä puheenvuoro ja valokuva. Eli toisin sanoen esimerkiksi turhat Google-haut, jatkuva Google-haku, niin siinäkin voisi ikään kuin olla ekonomisempi. Eli ei kannattaisi turhaan koko ajan hakea tietoa netistä. Onko näin, Tero? No kyllä. Tietenkin jos se nyt Googlen salit toimii vaikka tuulivoimalla tai aurinkovoimalla, niin se nyt se hiilijalanjälki siinä niin iso on, mutta kyllä sitä aina niin kuin päästöjä tulee. Eli sen puolelle kannattaa vielä nykyisinkin muistaa joita asioita. Et ennenhän muistettiin ihmisten puhelinnumerotkin ulkoa, mutta nykyisin niitä ei sinä tiedetä, kun ne kaikki on puhelimen muistissa. Niin, mä muistan vaan oman lapsuuden kodin puhelinnumero enää ulkoa, ja sitä puhelinnumeroa ei ole olemassa. Joo, kiitos, kiitos Tero. Mennään seuraavaan kuvaan. Tanja, sinä olet vastannut kysymykseen, miksi ilmastonmuutoksen hidastamiseksi ei tehdä isompien tahojen puolesta enemmän. Ja Tero, mä ajattelin, että sä voisit yrittää nyt vuorostasi tulkita tätä Tanjan kuvaa, joka on aivan ihana. No myös, että tämä on just semmoinen hyvin selkeä jatkumo tuohon minun kysymykseen tai minun vastaukseen. Eli että miksi se on niin vaikea tehdä näitä asioita, niin että kuva esittää semmoista hienosti. Että meillä on tuolla, on nämä joululahjat, meillä on tämä potti täällä keskellä. Ja meillä on monennäköistä henkilöä ja monennäköistä ja monen taustasta ihmistä siellä, jotka haluaa saada oman osansa. Toiset tulee paremmista oloista kuin toiset ja toiset huonommista oloista. Ja kuitenkin kaikille pitäisi koittaa silleen tasapuolisesti, oikeudenmukaisesti jakaa se, mitä meillä on jaettavissa. Ja sitten siellä on kasa rahaa, mikä on niin kuin nykymaailmassa se oleellisin seikka, tai tuntuu olevan, että sitä on rajallisesti ja miten se jaetaan. Koska sitä kaikille ei voi ihan tasaisesti jakaa ja toiset tykkää saada sitä enemmän kuin toiset. Niin siitä sitten tulee vähän niin kuin kitkaa näihin asioihin, vaikka tiedetään, että pitäisi jotain tehdä, mutta se, että miten se tehdään oikeudenmukaisesti, niin se on haastavaa. Ja sille kannattavasti, että se kuitenkin pitää muistaa tämä talouspuoli, että ei pystytä ihan mitä tahansa tekemään, vaikka haluttaisinkin. Niin, se on tärkeä puoli, että rattaat pysyy kuitenkin pyörimässä. Kiitos Tero tästä kommentista. Katsotaanpa, mitä Tanja on ajatellut, kun hän on tämän kuvan ottanut. Ole hyvä, Tanja. Kiitos. Monesti ajatellaan, että ilmastonmuutoksen hidastaminen olisi sellainen asia, että meidän nyt kannattaisi tehdä kaikkemme, että ilmastonmuutoksen vauhdittuminen hidastettaisiin tosi paljon, pysäytettäisiin maapallon keskilämpötilan nousu ja käytettäisiin nyt vaikka velkarahaa tosi paljon siihen, koska siihen tilanteeseen sopeutuminen, vahinkojen korvaaminen, se on aina kalliimpaa kuin ennalta varautuminen. Mutta jos tällaisilla isoilla tahoilla tarkoitetaan niitä, joilla on mahdollisuudet tehdä, eli esimerkiksi valtioita. Valtioissa on pääsääntöisesti kuitenkin demokraattinen päätöksenteko ja ihmisillä on hyvin paljon erilaisia tarpeita. Jos jossakin maassa on ongelmana se, että hyvin monilla asukkailla on nälkä tai terveydenhuolto huono, niin eivät nämä asukkaat äänestä sellaisia päättäjiä, jotka käyttävät kaikki mahdolliset rahat ilmastonmuutoksen torjuntaan tai hidastamiseen. Ja siinä mielessä YK:n kestävän kehityksen agenda on erittäin valaiseva
siellä osoitetaan monia asioita, jotka täytyvät olla tasapainossa. Siellä ilmastonmuutos on yksi, ja sanotaan, että siihen pitää kiireellisesti reagoida, mutta äärimmäinen köyhyys, nälkä, vesihuolto, tasa-arvoisuus, se, että voidaan elää ympäristössä, jossa uskotaan tulevaisuuteen. Eli tuonne yritin lasten lelulaatikosta valita yhden tuommoisen vähän sotilaan näköisen äijän, että moni ihminen maailmassa elää sellaisissa olosuhteissa, jossa on sotatilaa tai muuten oma turvallisuus on niin uhattuna, että ei pysty katsomaan tulevaisuuteen, ei omaa eikä tulevien sukupolvien tulevaisuuteen, että elämmekö me niin kauan, että hyödymme siitä ilmastonmuutoksen kiihtymisen vastaan taistelusta. Ja toisaalta sitten ehkä nämä punttiäijät tässä osoittavat sen, että heikommassa asemassa olevat usein jäävät siinä rahan jaossa, resurssien jaossa heikommalle osalle. Ja heillä sitten on ehkä muita tarpeita, että tämmöiset ympäristöasiat ja ilmastonmuutokset eivät tunnu olevan päällimmäisenä. Ja se niin kuin yritän kuvalla sanoa sitä, että ne, joilla rahat on, joutuvat käyttämään rahoja vastuullisesti. Ja heillä on se vaikutus mahdollista. Ne, jotka ovat jo heikoimmassa asemassa, niin heiltä me emme voi vaatia, että te ette saa kohottaa omaa elintasoon, että te ette saa pyrkiä parempaan elintasoon, vaan teidän pitää nyt pysyä siinä elintasossa, että me emme kärsi sitten ilmastonmuutoksesta. Eli demokraattisilta päättäjiltä tarvitaan todella paljon myös taloustaitoja. Ja tuo 6 tuossa keskellä osoittaa sen, että rahan lisäksi pitää myös muista resursseista pitää huolta. Ja nämä ovat todella monipuolisia kysymyksiä, todella vaikeita, ja niihin kysymyksiin vastaavat ihmiset. Kiitos, Tanja. Nämä ovat varmaan niitä kuuluisia nexus-kysymyksiä, eli hyvin kompleksisia kysymyksiä, joihin vaikuttaa kaikki, vaikuttaa kaikkeen niin sanotusti. Tässä kohtaa olisi ihan kiva kysyä Tapiolta ja Terolta, että mitä tuohon Tanjan kommenttiin tuumaatte, koska tämä on niin iso tämä kysymys ja aihe. Erittäin hyvä, että tuossa tuli ilmi tuo sosiaalinen aspekti ja kaikki kestävän kehityksen 3 näkökulmaa. Ekologinen, sosiaalinen ja taloudellinen näkökulma. Ja tosiaan on juuri näin, että me emme voi vaatia niiltä isoilta joukoilta, jotka on paljon huonommassa asemassa kuin me, niin sitten voimakkaita ilmastotoimia. Että me pystymme vaikuttamaan siihen paljon voimakkaammin ja toisaalta siinä samalla sitten turvaamaan myös siellä sen sosiaalisen kestävän kehityksen paremmin. Juurikin noin, että se, tässä noiden lisäksi on vielä se aikajänne, että sä ajattelet, että se ilmastonmuutoksen pahimmat seuraukset tulevat joskus vuosikymmenten vuosisatojen päästä. Ja nyt on näitä päivän polttavia ongelmia. Esimerkiksi Kiinasta, kun on sen maan tutkijoiden kanssa jutellut, niin siellähän, että ilmanlaatu on iso juttu. Ja sitten kun kysytte, että no miten tämä ilmastonmuutos, niin sitten vastaa, että no hoidetaan nyt ensin tämä ilmanlaatu kuntoon, koska siellä se on niin kuin tosi paha ongelma. Ja katsotaan sen jälkeen sitä ilmastonmuutosta. Että ja monessa maassa on niin kuin paljon niin kuin tämmöisiä kiireellisimpiä ongelmia kuin ilmastonmuutos. Ne halutaan saada just niin kuin tämmöinen epäarvoisuus ja poliittiset olot ja muut. Että ne pitäisi olla ensin kuntoon, niin kuin voi katsoa pitkällä tähtäimellä. Eli voisiko ajatella, että vauraampien maiden niin kuin voisi suoda auttavan maita, joilla ei ole niin paljon sitä vaurautta, ja nimenomaan tekemään semmoisia valintoja, jotka olisi ekologisia valintoja, että heidän ei tarvitsisi lähteä samasta, mistä niin kuin vauraat valtiot aikoinaan on lähtenyt, vaan että heidän se kulutus perustuisi ekologisiin valintoihin. Niin ei niitä tarvitsisi käydä ihan samaa polkua kuin meidän. Pitää tässä nyt sitten, jos miettii historiaa, niin minkä takia länsimaat on vauraata, niin sehän on pitkälti siitä sen takia, kun on ryöstetty se vauras sieltä muista kehittyvistä maista. Niin on tässä ehkä vähän semmoista niin velkaakin, että nyt voisi vähän autella sillä toisia. Eli voisimme antaa takaisin. Niin, kyllä. Kun se olisi kuitenkin kaikki edunmukaista. Ainakin voidaan sanoa, että ne, joilla on paremmat mahdollisuudet, niin niillä on kyllä isompi vastuu tällaisista globaaleista ongelmista. Joo. Kyllä länsimailla on vähintään se oma hiilineutraaliutensa vastuuna. Ja sitten
Suomen kaltaisilla mailla aika nopeasti tulee se hiilen sitoojaksi pyrkiminen. Eli vähän tehdä myös toisten puolesta. Ja kyllä myös meidän pitää olla myös niin kuin esimerkkinä. Että ei me voida vaan, niin kuin jos aina tai usein tulee vastaan, että no mitä Suomen päästöllä väliä, kun Kiinasta ja Intiasta tulee niin paljon. Niin sitten jos Suomessa ei asialle tehdä mitään, niin minkä takia kiinalaiset ja intialaiskaan tekisi asialle mitään. Aivan. Ja tässä on vielä sellainen hyvä puoli, että me voimme tehdä investointeja tällaisiin maihin, joissa sitten esimerkiksi aurinkoenergian tuotanto on vielä paljon kannattavampaa kuin meidän olosuhteessa, vaikka meilläkin se on jo kannattavaa, mutta se, että me voimme tehdä investointeja metsiin, aurinkoenergiaan, muihin uusiutuviin energialähteen tällaisille alueille ja samalla sitten työllistää niitä paikallisia ihmisiä siellä. Aivan. No nyt maalattiin todella isolla pensselillä, eli katsottiin ihan globaalia tilannetta ja katsotaan sitten vielä Tapion kuva. Eli Tapio, nyt mennään vähän lähempään maailmaan, eli Suomeen, ja sä oot vastannut tämmöiseen kysymykseen, kun kuinka ilmastonmuutos on tähän mennessä vaikuttanut ja tulee vaikuttamaan Suomeen tulevaisuudessa? Tanja, kun sä katsot tätä kuvaa, niin mitä sä tästä tulkitset? Kuten tuossa alussa kerroit, niin Tapio on ulkoilmaihminen, eli hän on selvästi valinnut nyt meille tämmöisen nautiskelupuolen luonnosta, että meillä on 4 vuoden aikaa vielä toistaiseksi. Meillä on lunta, mutta muutamien vuosikymmenten päässä ehkä näillä korkeuksilla ei enää nautita lumisista talvista ja niistä harrastusmahdollisuuksista, mitä meillä on. Että kyllähän meillä kovat pakkaset ehkä ovat ja korkeat lumihanget harvinaisempia. Tosin ilmastonmuutoshan lisää myös ääriilmiöitä, mutta toki semmoista hyvin pientä muutosta ehkä on näkyvissä, mutta se ei ole sellaista, mitä todella on, niin kuin Tero tuossa sanoi, että muutamien vuosikymmenten päästä ne isot muutokset. Mutta talvi on sellainen asia, mikä suomalaisilta voi niin kuin jo nyt elossa olevilta pienimmiltä lapsilta joskus hävitä. Ja kun me ajattelemme ilmastonmuutosta, niin monesti peilataan siihen omaan arkikokemukseemme säästä. Eli nyt vaikka ajattelemme, että siellä on yli 20 astetta pakkasta ulkona ja lunta, että sehän olisi aika mukava, jos meillä olisi 1,5 astetta lämpimämpi tilanne, tai että sillä 1,5 asteella ei ole juuri merkitystä niin kuin tämänhetkiseen tämän päivän säähän. Mutta tätä ilmastonmuutosta ei voi käsittää sen oman kokemusilmapiirin kautta, sen säätilan kautta. Ei voi ajatella, että se 1,5 astetta on hyvin vähän, ja siihen ajatukseen minusta tässä tämä talvi viittaa erinomaisen hyvin. Ja sitten toisena, kun tiedän, että Tapio on energia-alan asiantuntija, mä ajattelin, että täällä hydrokopterin valinnalla ajoneuvona on tässä varmasti nyt joku viesti siitä, että mutta minä en ihan päässyt jyvälle, että mikähän tuo Tapion idea oli juuri tässä. Hän varmaan sen saa kertoa, mutta semmoinen kolmas iso kokonaisuus, mikä tästä tuli mieleen, on tosiaan tämä luonnosta nauttiminen, että jos yksilötasolla haluamme tehdä ilmastonmuutokseen vaikuttavia tekoja, niin juuri tämmöinen luonnosta, kavereiden kanssa tai perheen kanssa luonnossa olemisesta nauttiminen, aineettomista iloista nauttiminen on todella suuri ympäristöteko muutenkin kuin ilmaston kannalta, verrattuna esimerkiksi juuri ohitettuun jouluun, jolloin me saamme lahjaksi tavaroita, ja kuinka kauan riittää iloa uuden tavaran saamisesta, uuden tavaran ostamisesta, ellei se ehkä ole joku harrastus. Mutta sen sijaan joku valokuva oikein mukavalta luontoretkeltä, niin sitä saattaa vielä vuosien päästä ajatella, että kylläpä oli hienoa siellä käydä. Ja mitä enemmän tuolla luonnossa liikutaan, sitä enemmän opimme sitä arvostamaan, emmekä halua tuhota sitä nyt tämmöisillä akuuteilla teoilla, eikä varsinkaan pitkällä aikavälillä. Mutta tuo hydrokopteri tuossa jäi minua pikkusen mietityttämään, että siinä on joku juju. Kiitos Tanja. Mahtavia kommentteja tuli tähän kuvaan, joka on aivan mahtava kuva. Tapio, mitä sä oot ajatellut tämän kuvan avulla kertoa? Kiitos. Tanjalta tuli kyllä tosi hyviä näkökulmia ja kyllä siinä tosiaan näin ajattelin, että tuo luonto on yksi näkökulma tässä, että meillä vielä on lumisia talvia
ja kyllä ne varmasti tulee jatkossakin olemaan, mutta se, että onko meillä yhtä tasaista lumipeitettä sitten koko talven aikana, niin todennäköisesti ei ole. Ja siinä on tietysti se näkökulma, että nyt kun vielä voimme, niin nautitaan tästä talvesta, kun se tällaisena tässä hetkessä on. Ja jos se on toisenlainen jatkossa, niin nautitaan sitten siitä, mutta tätä luontoa voidaan tarjota myös muille sitten, myös turisteille ja kavereillemme sitten tuolta Etelä-Suomesta, jos heillä ei jatkossa yhtä paljon lunta ole kuin tällä hetkellä. No sitten tuo, että miten se täällä Suomessa näkyy, nuo ääriilmiöt, jotka tuossa Tanjakin nosti esille, niin se on varmaan yksi asia. Ja sateisuus meillä kasvaa vuosisadan loppuun mennessä noin 20%. Näin on arvioitu, ja siitä sateesta niin huomattava osa tulee meille talven aikana. Ja se voi vaikuttaa, jos lämpötila on plussan puolella, niin kyllä tämä kuvaus kovin erinäköinen. Ja se taas sitten voi vaikuttaa siihen, että me joudumme keksimään uusia liikkumistapoja, uusia keinoja, miten me pääsemme haluamaamme kohteeseen, kuten vaikkapa saaren. En tiedä, onko tämän hydrokopterin käyttäjä sitten sellainen, joka haluaa lähisaareen matkustaa, mutta voisi ajatella, että hän on ehkä varautunut jo tulevaisuuteen ja pääsee tuolla liikkumaan sitten paksun jääpäitteen aikana ja myös silloin, kun vesi on vielä vapaa. Eli tällainen näkökulma. Ja tuo ääriilmiö näkyy myös tuossa maassa olevassa pressussa. En tiedä, huomasitteko sitä, mutta siitä on kovan tuolle aikana pressu lähtenyt. Ja tämä on varmaan yksi sellainen asia, että meidän pitää varautua siihen tulevaisuuteen. Seuraavalla kerralla pistetään pressu vähän tiukemmin kiinni. Tuulet jatkuu. Kiitos Tapio. Mielenkiintoisia ajatuksia. Haluatko Tero kommentoida tätä lyhyesti? No, tuossa nyt tuli nuo pääasiat kyllä hyvin käytyin läpi. Sen voi sanoa, että hän, tietysti suhtautuminen ihmisillä on erilainen siihen, että miten talvi muuttuu. Että joskus olen jollain koululla pitänyt esitelmää ja sanonut siitä, että heidän lapsille tai lapsen lapsillaan niin ei välttämättä tarvitse enää suksia viedä kouluun, kun ei ole kunnon hiihtokelejä tälläkään korkeudella. Niin siellä yleisöstä vaan kuului hurraa huutoja. Että kaikki ei nauti siitä, mutta sehän on hyvä muistuttaa, että niistä kannattaa nauttia, kun vielä on mahdollista. Että silloin kun minäkin Kuopioon muutin 15 vuotta sitten, niin kyllä minusta tuntui, että talvet on... Tai sanotaan näin, että tammikuun alussa oli semmoinen viikko kaksi, semmoista päälle 20 astetta. Nyt meillä on tässä kaksi päivää ja se taas lämpenee. Niin kyllä nämä niin kuin on talvet jo nytten niin kuin miedompia. Ja joskus tuossa reilu 5 vuotta sitten ostin semmoisen paksun toppatakin just talvia varten. Että sitten voi näillä kovilla pakkasillakin olla pihalla. Niin sitä on käyttänyt kahdesti. Että se on vähän siinä, että onko se nyt semmoinen yli turha investointi ollut. Se on vähän siinä kintaalla. Sä oot lämminverinen sitten, kun et ole tarvinnut lämmintä takkia. No et siis sanotaan, että ei ollut kunnon pakkasia. Pärjää näillä välikelivaatteilla tyyli. Niinpä. Kiitos Tero. Mulla itselleni jotenkin tuli tästä kuvasta just se mieleen, että aika usein kun on oikein kylmää ja on paljon pakkasta ja on tullut paljon lunta, niin ihmiset kommentoi, että no missä se ilmastonmuutos on. Eihän se ole missään, kattokaa nyt, siellä on lunta. Eli nimenomaan niin kuin nähdään vaan se arkihetki, just se hetki, mutta se ison kuvan näkeminen onkin paljon haastavampaa. Mutta esimerkiksi mä muistan, kun mun lapset oli pienempiä ja he oli vielä siinä iässä, että he konttaili paljon tuolla päiväkodin pihalla, niin ensimmäisenä vuosina ne toppahousut pysyi ehjänä, mutta viimeisimpinä vuosina siellä päiväkodissa niin toppahousien ne polvet rupesi rikkoutumaan. Eli yksinkertaisesti ei ollut enää niin paljon pehmeitä lunta maassa, että olisi ne housut säilynyt yhden talven yli ehjänä. Toki siihen voi muutkin asiat vaikuttaa, mutta minä aina ajattelin, että se on sitä, että talvet on muuttunut toisenlaiseksi. Sitten taas toi aineeton lahja, tai toi lahjojen antaminen, niin kuin joulusta puhuttiin äsken, että minkälaisia lahjoja sitä annetaan, että voisiko olla aineettomia lahjoja tai tämmöisiä kestäviä lahjoja. Ja tässähän niin kuin voikin miettiä sitten, että mitenkä niin kuin me saataisiin me itse ja toisaalta nuoret ja lapsetkin nauttimaan semmoista kestävistä lahjoista, kun me ollaan ihanasti opetettu ne ensin siihen, että tulee mielettömät tavaravuoret jouluna, ja sitten yhtäkkiä sanotaan, että no niin, nyt tulee kestäviä lahjoja, aineettomia lahjoja, onko mukavaa?
ei se lapsista välttämättä niin mukavaa ole. Että tämmöisiä ajatuksia heräsi mulle tästä kysymyksestä. No, kiitos näistä valokuvista. Miltä teistä tuntui ottaa valokuvia tämmöisiin kysymyksiin? Tania, haluatko sä vastata ensin? Jaa, nyt oli semmoinen ongelma, että olisi pitänyt ehkä olla minun ideoinnilla niin tosi pitkä aika, että mä olisin pyörittänyt, koska nämä kysymykset, mitä oli esitetty, nämä olivat todella laajoja, hienoja, ja vastata yhdellä valokuvalla tuollaiseen kysymykseen, niin meinasi raksuttaa vähän tyhjää, että nämä eivät ole helppoja niin kuin asioita yksinkertaista ja vastata sillä tavalla ymmärrettävästi edes sellaisille ihmisille, jotka tekee toikseen näitä juttuja. Niinpä. Hienon kuvan sä oot kuitenkin ottanut ja se oli niin kuin paljon ajatuksia herättävä kuva. Mites Tapio, miltä susta tuntui ottaa valokuva? No joo, oli vielä mielenkiintoista, kun huomasi, että nyt on lunta paljon ja pakkasta on paljon ja piti saada kuva, jossa näkyisi jollakin tavalla se, että millä tavalla ilmastonmuutos vaikuttaa Suomessa. Mutta sitten tuommoinen pieni lounaskävely helpotti tilannetta ja huomasin, että Kuopiossa varsin lähellä keskustaa oli sitten rannalla tuollainen hydrokopteri, niin siitä se idea sitten lähti. Tosi mukava tehtävä oli ja kyllä niin kuin herätti miettimään, että mitä juuri tänään, mitä tässä ympäristössä on sellaista, joka sitten jotenkin kertoisi siitä ilmastonmuutoksesta. Tosi mieluinen tehtävä. Joo, kiitos. Tuo on kyllä mielenkiintoinen tuo hydrokopteri. Ehkä se vielä selviää, että mitä sillä tehdään. Mites Tero, miltä susta tuntui? No, myös se oli oikein haastava. Toisaalta oli hauska miettiä niin kuin uudesta kulmasta ja etsiä niin kuin uutta tapaa puhua näistä asioista. Mutta tietenkin tässä, jos ajatellaan, että niin tuommoinen iso kysymys, globaali kysymys, niin miten sen saa yhteen kuvaan. Tai ehkä se vain se lähtökohta, se kuva sille keskustelulle. Tässäkin on nyt niin kuin omalla kohdalla niin kuin tavallaan kaksi osa-aluetta. On se yksilön oma kulutus ja sitten on tämmöinen niin kuin yhteiskunnan energian kulutus. Ja sitten jälkimmäistä aika vaikea saada valokuvaa otettua tälle niin kuin normiarjen puitteissa. Mm-hmm. Niin ehkä se painotus lähti nyt siihen yksilöpuolelle, mutta mikä nyt ei sinällään, siis tavallaan, että yksilöidenkin pitää tehdä se oman osansa, mutta oleellista olisi, että saataisiin nämä niin kuin isot pyörät pyörimään. Mutta se on taas hankala saada sinne kuvaan. Mm. Oli semmoinen mukavan haastava tehtävä. Joo, kiva. Kiitos. Me mennäänkin tässä webinaarissa seuraavaan vaiheeseen, nimittäin koska me ollaan näitä neemoja, niin me käytetään myös taidetta tässä keskustelun apuna. Ja mä oon pyytänyt teitä pohtimaan tämmöistä kysymystä, että mikä on isoin ilmastonmuutokseen vaikuttava tekijä. No tässähän nyt jonkun verran niitä tuli jo esille, mutta nyt me käydään taideteosten avulla läpi tätä kysymystä ja mahdollisesti vähän pohditaan sitäkin, että miten kukin teistä itse näkee maapallon tulevaisuuden. Minkälainen se aikajänne ehkä on, milloin asiat on jollakin tavalla stabiilimpia tai tasapainossa. Ja te olette tosiaan nyt valinnut taideteoksia. Ja tässä on ensimmäinen taideteos. Kenenkäs valitsema teos tämä oli? Joo, tämä oli minun valitsema. Eli näköjään pääsen taas menemään ensimmäisenä. No pääset näköjään menemään ensimmäisenä, se oli Satu. Joo, joo, no sinällähän tämä tämmöinen upean dramaattinen kuva. Ja sinällä pääviesti on niin kuin aika varmaan selvä kaikille, että tässä on niin kuin maailma tulessa. Mutta sitten heti toisena minulle tuli mieleen tästä Pink Floydin Wish You Were Here-albumi vuodelta 1975. Ja siinä, no en tiedä, varmaan tietääkö kaikki kantaa, mutta kannessa on siis kaksi tämmöistä liikemiestä kättelemässä ja toinen mies on siinä tulessa. Ja minusta siitä tuli semmoinen hieno kaari tähän, että vuonna 1975 meillä oli yksi liikemies palaa tulessa, mutta että 2020-luvulla meillä palaa jo koko planeetta. Että jos olisi ryhdytty toimiin silloin 70-luvulla tosissaan, niin ehkä tilanne ei olisi tänä päivänä näin paha tai näin akuutti. Että kunhan tämä niin kuin asiat on ollut tiedossa. 80-luvulla jo nämä öljy-yhtiöiden sisäiset raportit sanoivat, että joo, no tässä on vähän tämmöinen huono puoli tässä meidän bisneksessä, että ilmaston lämpenee se seurauksena. Ja sitten se julkisesti kielletään, että ei tämmöistä ole ilmiötä olemassakaan. Niin että olisi tässä niin kuin ollut mahdollisuuksia tehdä asialle jotain. Sen puolen myös, että mikä se suurin syy ilmastonmuutokseen on, niin kyllä se on ihan ihmiset. Että tätä asialle olisi kannattanut tehdä jo aikaisemmin jotain. Tai olisi kannattaa tehdä enemmän, mutta
vieläkin on mahdollisuuksia. Että ei ole, onneksi tilanne ei ole vielä tuommoinen, että olisi maailma tosissaan tulessa. Joo. Kiitos Tero. Se onkin hieno levy se Wish You Were Here ja hieno kuva. Haluatteko te Tanja tai Tapio kommentoida jotain tähän Teron ajatukseen? Tuosta voisi sen verran kommentoida, kun Tero tuo tuossa esille, että vielä on toivoa, niin tässäkin teoksessa tuo yksi pallon sivu on vielä palamaton ja se luo niin kuin toiveikkuutta. Ja vaikka meillä näitä metsäpaloja on yhä enemmän ja välillä tuntuu, että koko pallo on tulessa, niin vielä voimme pallon pelastaa, mutta toki niin kuin isoja toimia tarvitaan. Ja sitten tuossa kuvan etualalla näkyy jotakin jälkiä vielä siitä, että mitä tämä lämpötilan nousu sitten aiheuttaa, että ehkä tässä on vielä niin kuin isot vaikutukset, mitä tuolla lämpenemisellä on, jota emme selkeästi vielä hahmotta, mutta jotakin siellä on, mitä pitäisi pystyä ennakoimaan paremmin. Tämä palaaminen ja polttaminenhan on yksi semmoinen keskeinen ihmisten asia, että mehän hukkaamme aika paljon resursseja polttamalla kaikenlaisia asioita energiaksi, ja kyllähän se fossiilisten polttoaineiden polttaminen on yksi niin kuin todella merkittävä tekijä, että meidän pitäisi pystyä siihen uusiutuvaan energiaan ja myöskin sitten materiaalin kierrätykseen siinä, että nimenomaan palaamisessa ja polttamisessa on sellaisia asioita, että meillä on olemassa teknologia valmiina, meillä on olemassa taloudellisesti järkeviä tekoja, mutta me edelleen olemme, niin kuin koko tämä länsimainen elintaso on kiinni fossiilisten polttoaineiden polttamisesta. Ja silloin kun me puhutaan fossiileista, niin tulee se dinosaurusten aika, mutta että kyllähän meillä Suomessakin on omat kipupisteemme, että eihän se turvekaan ihan hirmu lyhyessä ajassa hiiltä ole sitonut. Ja me käytämme sitä nimenomaan siihen polttamiseen, ja palaaminen on todella hetkellinen ilo. Sitä saadaan vähän energiaa, mutta sitten se ei uudelleen saada sitä hiiltä kovin nopeasti sitoutumaan, niin tämä on siinä mielessä tosi puhutteleva kuva. Joo, kiitos. Itse asiassa kun poltin tuon puupallon dodekahedronin, niin harmittelin sitä, miten nopeasti se sitten loppujen lopuksi paloi. Mutta tämä teos, jonka nimi on How About the Future, niin se on tuolla Serlakkismuseon näyttelyssä tällä hetkellä esille. Ja mä otin sen alun perin kommentoidakseni näitä Kalifornian suuria metsäpaloja, mitä silloin oli. Ja Kalifornia siksi on mua sydäntä lähellä, että mä oon siellä Neemon takia usein käyn. Ja mulla siellä paljon ystäviä ja kollegoita asuu. Ja sitten kun mä laitoin tämän teoksen tosiaan Serlakkismuseon seinälle esille vuosi sitten helmikuussa tai tammikuun lopussa, niin Australiassa olikin nämä historian suurimmat metsäpalot juuri silloin meneillään, ja se ikään kuin se teema oli entistä akuutimpi silloin. Mutta kiitos näistä ajatuksista. Katsotaanpa sitten seuraava teos. Ja kukas tämän valitsi, tämän teoksen? No Tanjahan se valitsi tämän teoksen, ja tuossa esittelyssä kerroin, että minäkin joskus 90-luvulla olin nuori, ja silloin 90-luvun alussahan tapahtui semmoista ympäristöheräämistä, ja tosiaan se on se vaihe, milloin meidän olisi pitänyt jotain tehdä, mutta silloin ei tosiaan puhuttu tämmöisestä ilmastoaktivismista, silloin opetettiin kasvihuoneilmiötä, ja minulle tästä tulee nyt mieleen se pumpulin pehmeys, että kasvihuoneilmiöhän on meidän ystävämme. Se on maapallolla elämän edellytys, mutta jotenkin me ihmiset on onnistuttu sössimään se, että me ruokimme tätä ystäväämme niin paljon, että me kuumennetaan tuo kasvihuone niin kuin ihan saunaksi, eikä niin kuin positiivisessa mielessä saunaksi, semmoiseksi suomalaiseksi, vaan tosiaan me pilataan tämä meidän ystävää, että niin kuin annetaan tämän ilmiön kasvaa liian suureksi. Eli sinänsä luonnollinen hyvä ilmiö, mutta sitten me on niin kuin käytetty maapallon varoja sillä tavalla, että tämä muuttuu meidän uhkaksi ja jopa viholliseksi. Kiitos. Olipas mielenkiintoinen näkökulma tähän asiaan. Mitäs Tero ja Tapio, mitä te haluatte kommentoida tästä Tanjan
tarinasta. Joo, no minusta just on tuo, kaikki tuossa on näkynyt nuo lasilevyt, niin tulee kasvihuone mieleen, mutta sitten minusta vielä näin niin kuin pienhiukkastutkijana oleellinen on tämä pumpuli tässä, mikä minä yhdessä niin pilveksi, koska pilvethän säätelee paljon, että minkälaista säätää ja minkälaista ilmastoa meillä on. Ja että jos meillä on enemmän pilviä, niin enemmän aurinkovalo heijastuu pois. Ja se on tietysti hyvä asia. Ja sitten jos meillä on vähemmän pilviä, niin lämpenee enemmän. Ja se on niin kuin se ilmastoasioissa ja sääasioissa pilvillä on erittäin suuri merkitys. Ja ne on niin kuin harmittavan hankalia tutkittavia vaan. Että se on, ja sitten niin kuin tavallaan tuossakin se täyttää se pilvi kokonaan tuon alan, niin se on sinällään, kun ajatellaan, että pilvet on semmoisia pieniä ja kevyitä, mutta oikeasti ne voi olla niin kuin monta kilometriä suuntaan sen, ne voi painaa niin kuin kymmenien yhdistelmäperävaunien verran. Et nehän on niin kuin ihan massiivisia kappaleita, ne voi mennä siellä sitten niin kuin moottoritien nopeuksia tuolla taivaalla. Niin ne on niin äärimmäisen kiinnostavia ilmiöitä ja joilla on paljon vaikutusta meidän ihan arkiseen elämään. Toi onkin mielettömän hieno niin kuin mielikuva, että semmoinen useitten yhdistelmäperävaunujen rekka menee 100 kilometriä tunnissa tuolla, monen kilometrin kokoinen öhkäle menee satoja kilometriä tunnissa tuolla taivaalla, niin se kyllä tekee, se on mielenkiintoinen mielikuva. Kiitos Tero, mitäs Tapio? No, osittain samoja näkökulmia ja sitten tuosta lasilevystä, joka on tuossa asetettu tuon pumpulin päälle, niin siitä tuli mieleen tällainen asetettu tavoite tai raja. Ja eilen julkaistiin Suomen kiertotalousohjelman luonnos ja siellä ollaan nyt asettamassa ensimmäistä kertaa tällainen kattoraja luonnonvarojen käytölle. Eli tavoitteena on se, että 2035 luonnonvaroja käytetään korkeintaan saman verran kuin 2015. Ja tuossa voisi ajatella, että nyt me on asetettu tällainen raja, joka toivottavasti painaa meidän päästöä tai luonnonvarojen kulutusta alaspäin sitten, joka toivottavasti tuossa vähitellen supistuu. Ja silti meidän ei tarvitse sitten sitä hyvinvoinnista välttämättä luopua, että me voidaan ajatella, että me voimme päästöjä pienentää, mutta sitten kuitenkin laajentua sivusuunnassa ja saada lisää hyvinvointia, kun keksitään nuo sopivat keinot. Joo, kiitos. Tämän teoksen nimi on The Greenhouse Effect, eli nimenomaankin kasvihuoneilmiö. Ja tämä on itse asiassa syntynyt aikoinaan tämä teos Teron kanssa käytyjen keskustelujen pohjalta. Eli olen kuunnellut Teron tarinoita siitä, että minkälaista tutkimusta hän tekee ja yrittänyt ymmärtää sitä niin kuin maallikkonäkökulmasta ja tehnyt sitten visualisoinut tavallaan sitä Teron tutkimusta. Todellakin niin kasvihuone, jossa on ikkunat kiinni, kaikki ikkunat kiinni, niin sinnehän tulee siis tukahduttavan kuuma, että jotenkin se luukku pitää saada auki, että sinne virtaa sisälle ilmaa sinne kasvihuoneeseen, että se viilenee. Kiitos. Mennään vielä seuraavaan. Tässä onkin sitten Tapion valitsema kuva. Joo, tämä oli mielenkiintoinen kuva tästä taas heräsi monta ajatusta. Ehkä ensimmäisenä tuli juuri tämä ylikulutus. Meillä on tietyt rajat, missä tulisi pysyä, mutta nyt me kuitenkin kulutamme monin kerroin enemmän. Ja jos tuo laatikko tuossa olisi maapallo, niin tuo meidän kulutustaso tai päästö tai mikä se sitten onkaan tuossa valkealla, niin se nyt ylittää sitten ne kantokyvyt ja taitaa olla niin, että suomalaiset tarvitsisi 4 maapalloa, että meille resursseja riittäisi, jos kaikki kuluttaisi saman verran. No toisaalta sitten tässä voisi ajatella tuona, että vähän ehkä sellaiselta jopa sementtiseltä tuo laatikko. Sementin tuotanto aiheuttaa päästöjä aika paljon, mutta siinä olisi myös mahdollisuus, että voitaisiin ottaa talteen niitä päästöjä sitten sieltä sementin tuotannosta ja sitten me voitaisiin käyttää vielä uusiutuvaa energiaa, uusiutuvaa sähköä ja tehdä sitten, erottaa tuosta vedestä vetyä ja siirtyä vetytalouteen ja siinä on nähty paljon mahdollisuuksia
Ja muun muassa Lappeenrannassa tätä aihetta tutkitaan. Eli puhutaan siitä, että uusiutuvalla sähköllä tehdään sitten polttoaineita, joita voidaan käyttää vielä laivoissa ja muissa, joissa tarvitaan nestemäisiä polttoaineita. Niin sellainenkin ajatus tuosta heräsi. Mutta se, että meillä on mahdollisuuksia, me varmaan päästään tuonne laatikkoon ja siihen sopivaan kulutuksen tasoon, kun oikeat ratkaisut löydetään. Mutta se, että millä me saadaan tuo rypistettyä tästä tuonne laatikkoon, niin siihen tarvitaan ihmisen kekseliäisyyttä. Joo, kiitos. Mitäs Tani ja sellainen vielä, että oliko tämä teoksen nimi, muistelen, että se oli liittyen tähän universumin rajallisuuteen tai siis laajentumiseen ja sitten tähän, niin kuin, että emme tiedä mitä kaikkea universumissa on. En ihan tarkkaan sitä teoksen nimeä muista. Joo, tämä teoksen nimi on Unsolved Universe. Mä voin kohta kertoa, että mitä mä oon ajatellut sillä. Mä haluan ensin kuulla, mitä Tani ja Tero mahdollisesti haluaa kommentoida sun tarinaan. Tanja, ole hyvä. No niin, minulla vaikka tuo näyttää hieman ohkaiselle tuo peitto, niin minulle tuli mieleen tässä, että on avattu semmoinen vähän niin kuin aarerasia tai semmoinen, että sieltä on avattu ja otettu jotakin sellaista esille, mitä on säästetty pahan päivän varalle. Eli minulle tuli mieleen tuosta valkoisesta vähän niin kuin sammutuspeitto, että se maailman palokuva, kun käsiteltiin, niin meillä kuitenkin laatikosta löytyy sitten sammutuspeittoja sinne maailmanpalon sammuttamiseen. Ja mä luulen, että tuolta tuon yhden näkyvän esineen alta löytyy vielä monta muutakin, kun me kaivellaan tuo laatikko ja kaikki muut laatikot, minkälaista teknologiaa meillä on kehitetty. Meidän pitää vaan nyt niin kuin löytää ne avaimet, avata kaikki laatikot ja ottaa nämä keinot käyttöön ja tehdä se yhdessä. Että jos tuo on hyvin iso peitto, niin sinne tarvitaan jokaiseen kulmaan joku, että saadaan levitettyä. Kiitos Tanja. Mites Tero? No joo, minulla oli jotain samantyylistä kuin Tanjalla. Minulla tuli ensimmäisenä mieleen tämmöinen niin kuin can of worms, että nyt ollaan tämä niin kuin Pandoran lipas avattu ja sieltä löytyy tämmöinen sotku sisältä. Ja sitten me pitää nyt selvittää, että no miten me saadaan se sinne takaisin. Ja, mutta toisaalta niin kuin siis se hyvä puoli siinä on, että sehän on tuommoinen niin kuin tämmöinen fysikaalinen asia, että siitä kun tarpeeksi tutkitaan ja nyitään kulmasta, niin me nähdään, että mikä se on, minkälainen se on ja mitä sille pitäisi tehdä, että saataisiin taas sinne mahtumaan tuonne rasiaan takaisin. Että se on niin ihan semmoinen ratkaistavissa oleva asia, vaikka se nyt näyttääkin, että tässä nyt aika monen sotku käsissä. Joo, kiitos. Kiitos kommentista, Tero. Tämän teoksen nimi on tosiaan Unsolved Universe, eli ratkaisematon maailmankaikkeus, jos sen lyhyesti voisi näin sanoa. Ja mä oon tehnyt tämän teoksen kuvaamaan sitä uteliaisuutta, mikä meissä ihmisissä on, että me ollaan hyvin uteliaita ymmärtämään, positiivisessa mielessä ymmärtämään, että miksi me ollaan täällä ja mistä me ollaan tultu. Ja toisaalta niin kuin keksinnöt perustuu usein uteliaisuuteen ja kokeiluun ja innovointiin. Ja nyt meidän pitäisi ikään kuin, jos niin kuin ajatellaan, että ihminen on ollut aikaisemmin se este, että silloin 70-luvulla, 80-luvulla tiedettiin jo, että fossiilisten polttoaineiden käyttö edistää sitä ilmaston lämpenemistä. Mutta me ihmiset itse oltiin se este, niin kuin Tero sanoi, että me ihmiset itse olemme se este, että me emme saa niin kuin päätämme kääntymään semmoiseen suuntaan. Niin toisaalta niin kuin voisi ehkä nyt ajatella, että me ihmiset voimme olla ja tulemme olemaan myös se mahdollistaja, jolla se kääntyy. Eli meillä on se kaikki valta meillä ihmisillä. Ei täällä ole oikeastaan ketään muuta, että meidän se pitää nyt tehdä se suunnanmuutos. Kiitos. Miltä tuntui taiteen avulla käydä tämmöistä keskustelua ilmastonmuutoksesta? Tanja. Niin, tämmöinen taide, visualisointi ja taide niin kuin monissa lajeissa auttaa omien ajatusten jäsentämiseen. Ja joskus niin kun päässä liikkuu tämmöisten isojen asioiden kanssa niin kuin hyvin monenlaisia asioita, niin joskus pitää ihan miettiä, että mitä mieltä minä olen tästä asiasta. Miten minä järjestän eri palaset niin kuin kokonaisuudeksi. Ja silloin niin kuin hetkeksi pysähtyminen ja niin kuin miettiä sitä, niin kuin, että mikä on minun yksilön ratkaisut, mitkä on tämmöiset laajemman kuvan ratkaisut, niin sellaiseen tämä niin kuin pakottaa taide. Et se herättää jonkun ajatuksesta, minun täytyy tutkia sitä ajatusta. Mitä
mitä tämä niin kuin herätti minussa. Voisiko sitä hyödyntää niin kuin myös töissä, ikään kuin kun pitää ihmisiä oivalluttaa tähän ilmastonmuutoskeskustelun äärelle, niin voisiko se olla semmoinen yksi uusi ulottuvuus, mitä voisi hyödyntää? No varmasti niin kuin kaikessa viestinnässäkin, niin tekstiä on maailmassa tarpeeksi. Numeroita on tarpeeksi. Mutta se, että ihminen saadaan pysähtymään sen viestin äärelle, ymmärtämään sieltä kaikesta mahdollisesta informaatiosta se keskeinen ja muodostamaan siitä omaa kuvaansa ja niin kuin viemään se omaan sydämeen se ajatus, että mä haluan toimia tämän asian puolesta, niin se ei niin kuin lisää kirjoittamisella ja lisää numeroiden tuottamisella yksistään onnistu. Että taide voi olla se niin kuin viimeinen juttu, mikä herättää jonkun merkittävän ihmisen, jolla on valta muuttaa asioita. Eli tarvitaan se tunnetason sitoutuminen ja se taide voi auttaa nimenomaan siinä. Tunnetasollahan menee kaikki päätökset loppupeleissä itse asiassa tehdään, vaikka sanotaankin, että tehtäisiin ne numeroiden perusteella. Kiitos Tanja. Miten Tapio, miltä sinusta tuntui taiteen avulla keskustella tästä? Todella mieluista ja kyllä taide helpottaa monesti sitä, että päästään esimerkiksi palaamaan historiaan ja niiden ihmisten ajatuksiin, mitä aiemmin on asioista ajateltu. Taidemuseossa, kun tuota näyttelyäsi kiersin, niin siellä oli kuva, olikohan 1900-luvun alusta pari ihmistä puutarhassa ja aika heikoissa oloissa noin muuten, mutta siinä hetkessä he olivat varmaan ihan kohtuullisen onnellisia, että he olivat siinä vehreässä puutarhassa, mutta sitten se, että mikä heillä se kaikki muu ympäristö siinä ympärillä oli, niin oli helpompi sen kuvan kautta ajatella sitä, että minkälaisessa olossa he on ja mitä he ajattelee omasta ympäristöstään, joka on taas aivan erilainen kuin meillä tällä hetkellä, mitä me tänään ollaan keskusteltu näiden teoksien kautta. Aivan, eli tulee tämmöinen aikaperspektiivikin siihen mukaan. Kiitos. Mites Tero? Joo, no itsehän on siis tavallaan tehnyt yhteistyötä muidenkin kuvataiteilijoiden kanssa, niin se on silleen jotenkin luontevaa mennä tähän niin kuvamaailmaan, mutta se aina tietysti se on se, että kun pitää käydä tulkitsemaan jonkun taiteilijan läsnä ollessa hänen teoksia, niin on vähän silleen, että no uskaltaako tästä nyt mitään sanoa, koska se voi olla ihan toista kuin mitä se taiteilija itse oli asiasta miettinyt, mutta sinällähän taide on niin kuin vähän semmoinen, että se syntyy vasta sillä kokijan päässä. Ja mutta on niin kuin mitä Tannekin sanoi ja Tapio tuossa just, että se taide auttaa viestinnässä, koska sitten se oivallus tapahtuu siellä niin kuin kokijan päässä. Että ei vaan sanota, että asia on näin, vaan sitten kun se ihminen näkee sen teoksen ja sitten se niin kuin vähän aikaa miettii ja niin sisäistää sen asian oman oivalluksen kautta, niin se sitten niin kuin, hän on sen oivaltanut ja se ehkä jää paremmin mieleen. Vähän niin kuin, ja sitten se voi jäädä elämään, että helpompi muistaa joku kuva kuin joku tietty asiakokonaisuus. Että samalla tyyliin kuin, että radiossa käy Suomen kuin tuttu kappale, jonka olet kuullut lapsena jossain mökkimatkalle, kun olette vanhempien kanssa menneet, niin sitten aina sitä kappalasta tulee mieleen se kuin lapsuusmuisto. Ja sitten voi olla niin tämmöiset visuaaliset elementit, että sitten siitä niin kuin vuosienkin päästä näkee jotain samanlaista, niin muistaa sen jonkun teoksen, että no niin, ja tämä liittyy tähän näin. Ja sen puolin se taiteella viestiminen on minusta oikein hyvä. Se tietysti on vähän semmoista arvaamattomampaa kuin, että sanotaan ihmiset, että näin tämä asia on, tässä nämä luvut on ja näin se menee. Mutta se kuitenkin ehkä on niin kuin tehokkaampaa toisinaan se taiteella viestiminen. Joo, kiitos. Tuo oli hieno kannanotto. Niinhän se menee, että ei tarvi pelätä minua, että mitä minä olen ajatellut, koska joka ikinen tulkinta siitä teoksesta on ihan yhtä oikein. Ja tässähän me kaikki lisäksi vielä tulkittiin näitä teoksia tietyn teeman kautta ja nimenomaan näiden Minna Kantin koulun oppilaiden lähettämien kysymysten kautta. Ja oli mahtavaa, että me saatiin näitä kysymyksiä ja kiitos todella paljon Minna Kantin koulun oppilaille. On tuolta chatista saanut lukea, että heitä on siellä iso joukko kuuntelemassa meitä ja nythän me nimenomaan nuoria tässä haluttiin kuulla ja nuorten kanssa keskustella ja toivottavasti me jälkeenpäin kuullaan kommentteja, että mitä nuoret tästä keskustelusta itse ajattelivat ja tietenkin toivotaan, että nuoria tämä ilmastonmuutoskysymys alkaisi enemmän kiinnostumaan. Mites ihan lyhyesti, jos haluatte kommentoida vielä sitä, että miksi
ilmastonmuutos ei tunnu kiinnostavan nuoria, vai kiinnostaako se itse asiassa joitakin nuoria aika paljonkin? Haluatteko lyhyesti kommentoida tätä? Tanja, ole sinä vaikka ensimmäisenä, ole hyvä. Kyllä minusta kokonaisuutena nykypäivän nuoret ovat niin kuin ympäristötietoisempia kuin mitä aiemmat vuosikymmenet, että vaikka he eivät asennetasolla olisi tämmöisiä niin kuin tosi ilmastoaktiivisia tai tosi kiinnostuneita, niin heillä on jo semmoinen niin kuin realistinen näkemys siihen, että heillä on jo omaksuttu muutamia käytöstapoja, mitkä me vanhemmat olemme joutuneet opettelemaan ehkä elämämme aikana, että nuoret saattavat niin kuin kyseenalaistaa omia vanhempiaan heidän valinnoistaan, että miten sinä tällaista niin kuin ostat. Etkö sinä ollenkaan kiinnittänyt huomiota, että heillä se on jo enemmän sisäsyntystä, ja siinä mielessä minä näen niin kuin tosi paljon toivoa. Joo, kiitos. Eli toisin sanoen niin kuin nuorille itse asiassa nämä ilmastoteot alkaa olla itsestäänselvyys. Joo, mites Tapio? No juuri näin, että se on monille nuorille se on tapa jo toimia kestävästi ja ennemminkin sitten kysytään, että miksi asia ei kiinnosta sitten meitä vanhempia suuria ikäluokkia yhtä voimakkaasti. No siihen voi olla sitten taas monta syytä, mutta se missä ympäristössä tällä hetkellä nuoret elää ja näin, niin kyllä näen, että siinä niin kuin toisaalta luodaan paljon niitä kysymyksiä, että miksi ympäristö on tällainen kuin on. Ja sitten kysytään, että no kenenkä vastuulla tämä on, mutta kyllä mä tosiaan niin kuin luotan siihen myös, että me yhdessä ja tulevaisuudessa nuoret niin kuin löytää myös niitä keinoja sitten tähän ilmastonmuutokseen, mutta kyllä siihen niin kuin meitä suuria ikäluokkia myös sitten tarvitaan, minuakin vanhempia ikäluokkia, että yhdessä se sitten hoituu. Mutta se, että asiasta keskustellaan, niin hyvä, että tällaisia tilaisuuksia sitten järjestetään. Kiva, kiitos Tapio. Entäpä Tero? Joo, täysin samaa mieltä muiden kanssa, että kyllä se tuntuu, että niitä nuorisoa kiinnostaa enemmän ja enemmän huolissaan jopa niin kuin semmoisen ilmastoahdistukseen asti, tai mitä joten koululaisten kanssa jutellut, että oikeasti ovat niin huolissaan, että tyyli menee apatian puolelle, mikä tietysti ei ole hyvä asia ollenkaan. Että onhan tämä niin kuin iso ongelma, ja pitää tehdä jotain, mutta jos sitä nyt apaattiseksi muuttuu, niin ei se auta asiaa yhtään. Että kuitenkin toivoa vielä on. Ja siis näkisin, että niin kuin jos ajattelee vaikka jotain ilmastodenialisteja, niin eihän siellä mitään nuorisoa näe, että nehän jotain vanhoja ukkoja. Ja se on niin kuin, että miksi ne sitten edelleen kampeat vastaan, on kanssa mielenkiintoinen kysymys. Mutta harvemmin sinne tulee niin kuin mitään uusia nousevia tähtiä, että no nyt tässä on tämä meidän parikymppinen denialisti täällä, vaan enemmänkin on niin sillä niin kuin 60 pidemmällä puolella. Eli toisin sanoen voisi sanoa, että nuorissa on se meidän tulevaisuus ja he tulevat tekemään tärkeitä päätöksiä myös tulevaisuudessa meidän vanhojen kalkkisten puolesta, jotka emme ymmärrä sitä tarpeeksi. Eli toivoa on. Kiitos ihan hirvittävän paljon teille kaikille panelisteille, että tulitte keskustelemaan tähän webinaariin. Kiitos Kuopion taidemuseo ja kiitos myös Minna Kantin koulu, että osallistuitte tähän meidän kanssa. Nyt mä toivotan kaikille ihanaa talvipäivää. Moi moi! Moi moi! Kiitos, moi.